Pakkasen värittämään aamupäivää. Tuosta Huskun ajoleikkurista meni tuo, en tiedä menikö rengas rikki vai vuotaako venttiili, mutta ei pysynyt ilmat enää sisällä ja ajattelin, että ostaa tähän sitten uusi rengas, kun näkyy, että ei mitään kalliita ole. Ja sitten kävin tuolla liikkeessä katsomassa, että minkälaisia ne on, niin nehän on ihan semmosia ohkaisia lutteroita, että se menee niin kuin kaksinkerroin se rengas, kun pikkusen purhauttaa. Ja tämä vanha rengas on melkeinpä saapi sanoa, että samaa luokkaa kuin auton rengas. Tämä ei kyllä onnistu tuossa, että niin helposti käsiin pyöräyttää sen vain paikalle. Ja sitten tällä käsikäyttöisellä vehkeellä tätä yrittää saada paikalle. Tällä se pysyy ainakin paikoillaan. Sen muistais miten tämä toimi silloin monta vuotta, kun olen viimeksi laittanut peräkärryn renkaat täällä. No niin, nyt se ainakaan pitäisi päästä pyörimään. Oliko se jotenkin näin, kun se lähti menemään sitten? Tässä ei jotenkin tämä kärki ei ole semmoinen hyvä tässä avaimessa, että se tahtoo muljahtaa aina. Onnistuisiko se pysymään nyt tuossa? No nyt on rengas saatu vanteelle ja ilmaakin on sisällä. Mutta niin se vain oli, että en saanut tälle käsikäyttöisellä rengastyökoneella sitä paikalleen. Ja niin se piti käydä emäntä hakemassa sisältä ja pantiin sitten kahdella rengasrauvalla se. Tästä se avuttomuus alkaa, kun ei enää edes tämmöistä pikkurengasta. Rengasta saa yksin paikalleen. Siinä tämä teline on kumminkin hyvä, että se pysyy rengas paikallaan. Ja sitten venttiiliin pitää ostaa jatko. Joo, sitten ei jää venttiiliä muuta kuin tuon venttiilihatun verran tuon vanteen ulkopuolelle, että siihen pitää pistää jatkopalaa sitten, että joo, sitä sen ilman tuosta saapi, mutta sitten jos se pääsee mulahtaan tuonne sisälle, niin sehän on sitten taas käytettävä tuon rengas uudesti paikaltaan. Eipä siinä sitten muuta kuin purkaa nämä reteelit taas pois ja viepi tuonne varastoon. Auton rengas on huomattavasti helpompi tällä laittaa, kun se kehä on isompi.
työkalua, millä tuo rengas pyöräytetään paikalle, niin tätä pitää kyllä hioa ja muotoilla. Tämä on sen muotoinen, että se mulskahtaa aina pois ja sitten tämä on liian paksu. Tässäpä oli lyhkäisyydessään tämän päivän kuvaukset ja lähtee vielä asentamaan tuo valvontakamera takaisin. Siinä oli virta vähissä ja sehän saattaa olla yksi semmoinen videon aihe. On 3 noita valvontakameraa, mikä lähettää tietoa tuohon reitittimeen ja kun se on reitittimen takana, niin sitä pystyy sitten kännykällä ohjaamaan mistä päin tahansa. Niillä on aika hyvä kantavuus. On talosta ne 2 on noin 100 metrin päässä ja ne on semmoisia, mitä pystyy kääntämään sitä kuvakulmaa ja muuttamaan sitten asetuksia ja laittamaan nauhoituksia ynnä muuta. Ja akku kestää monta viikkoa ja infrapunavalo on tosi hyvä niissä. Pankahan kommenttikenttään, että kiinnostaako ketään semmoset. Että seuraavaksi sitten kamerat ja sitten leivinuunissa on pelli kohta kiinni, niin lähtee sitten hiivapullaa paistamaan sinne. Tämmöistä.